Yllätti elokuun alussa Venäjän täysin, kun se hyökkäsi täysillä voimillaan Kurskin alueelle. Nyt puhutaan siitä, että mikä tilanne on juuri nyt ja mihin kaikkeen tämä voi johtaa. Studiossa ulkopoliittisen instituutin vanhempi tutkija Jussila, sillä tervetuloa. Kiitos. Niin, mikä se tilanne juuri tällä hetkellä on tuolla Kurskin alueella? No, aika lailla sellainen, mitä se sen hyökkäyksen jälkeen oli. Että totta kai nyt se päällimmäinen shokki ehkä Venäjältä on tasaantunut ja, ja siitä on tullut tämmöinen yhä enenevässä määrin jonkunlainen vähän pidempiaikainen niin sanottu normaali tähän Venäjän sodankäynnin todellisuuteen tai siihen rintamatilanteeseen. Eli, eli Venäjällä on selkeästi ö, toimissaan näkyy se, että se ei pyrisi siihen nyt mitään nopeaa ratkaisua saamaan, johtuen nyt yksinkertaisesti siitä, että sillä ei ole siihen resursseja, eikä toimi ehkä juuri niin, mitä tai toimisi sillä tavalla, mitä ehkä Ukraina siinä jollain tasolla lähti hakemaan jonka julkisesti myöntänytkin, eli, eli tämä kaikkein taistelukykyisimpien Venäjän joukkojen siirtäminen sieltä Donetskin rintamalta pois, koska nyt mitä me nähdään, niin, niin Venäjä edelleen etenee aika vahvasti siellä Donetskin itärintamalla ja siellä on nyt tämä aika merkittävä Pokrovskin kaupunki, on todennäköisesti kohta poli jäämässä venäläisten haltuun, eli, eli sillä tavalla siellä tilanne voi muodostua mm. kyllä Ukrainan kannalta aika kriittiseksi. Mutta, mutta tämä tietenkin tarkoittaa sitä, että Ukraina toista näyttää siltä, että se vastaa siihen sillä tavalla, että se lisää painetta siellä Kurskin alueella, että tämä jää nähtäväksi, että siinä mielessä tämä tilanne hmm. on pysynyt aika lailla samana. Onko se Ukraina jotenkin laajentanut hyökkäyksiä viime päivinä? No varmaan sillä tavalla vakiinnuttamaan asemia siellä Kurskin alueella ja, ja mitään nyt ehkä merkittävää laajenemista ei, ei enää nyt ole tapahtunut, mutta ei se missään nimessä ole antanut merkkiä siitä, että se vetäytyisi pois ja, ja nyt näyttäisi, että painopistettä on, on aika lailla näissä erilaisissa Rooni iskuissa sitten eri puolille ja aika kauas Venäjän alueella, että tämähän on tullut hyvinkin intensiiviseksi. Mm. Minkälainen yllätys tai shokki tämä isku oli ylipäätänsä presidentti Puuttinille? No arvatenkin hyvin paha sellainen ja, ja siinä mielessä Ukraina on aika taidokkaasti lukenut sitä Venäjän, voisi sanoa, hallinnon ja, ja päätöksentekojärjestelmän haavoittuvuutta. Eli, eli tällaisessa tilanteessa niin tyypillisimmin vastuun alkaa ja, ja, ja syntyy semmoinen meidän niin sanottu bardak, eli, tämmöinen tietynlainen kaos, joka tarkoittaa sitä, että koska systeemi ei sallitse kovin, kovin vahvasti sitä, että joku paikallinen toimija ottaa sitä voimakkaasti vastuuta tai hänelle annettaisiin vapaat kädet toimia, niin, niin, silloin se johtaa tämmöiseen tietynlaiseen halvaantumiseen, jossa oikeastaan korotetaan, että mitä esimies sanoo ja, ja, sitten taas tiedetään, että kun tämä esimiestä miellytetään, tässä tapauksessa siis Putinia, niin, niin, silloin niin tietoja pimitetään, esitetään niitä kaunistellussa valossa ja, ja tämä läpileikkaa oikeastaan koko se Venäjän, venäläisen niin komentoketjun niin mm. sotilaallisesti kuin, kuin sitten politiikassakin. Ja kyllähän tämä on sitten niin tarkoittanut sitä, että, että, se on ollut, se antoi Ukrainalle aika ison semmoisen voisi sanoa pelitilan tai momentumin, jota aikana sitten edettiin. Ja tässä on nyt sitten ensimmäiset raportit oikeastaan siitä, mikä on ollut sitten se siviiliväestön reagointi siellä, niin on ollut ehkä odotuksen kaltainen. Mä en itse odottanut mitään, että siellä nyt tulee tämmöistä voimakasta kostomentaliteettia tai sotaeuforiaa tai jotain muuta, vaan, vaan pikemminkin sy hyvä syvä turhantuminen ja, ja leipääntyminen tähän niin Venäjän viranomaisten saamattomuuteen esimerkiksi evakuoinnin suhteen ja siitä, että siviilihuolista ei välitetä. Voisiko olla mahdollista, että tästä tulee, tulee tota niin, niin, jonkinlaisia seurauksia ja Putin sitten kostaa Jotenkin esimerkiksi panosta on puhuttu. No se on, on, on hyvä kysymys ja, ja varmasti ehkä Ukraina sen varaan on jollain tavalla laskenut. Voi ajatella totta kai, että pidemmällä, pidemmällä tähtäimellä tämä voisi olla uhkapeliä, koska, koska tässä til, nyt jo tilanne on näyttänyt tässä sodassa sen, että, että mikä merkitys tavallaan tämmöisellä materiaalisella ja, ja jos inhimillisellä eli miehistöllisellä ylivoimalla on. Eli Venäjällä on enemmän tässä mielessä niin kun laittaa niin sanotusti lihaa tapettavaksi ja tappioista välittämättä. Mutta, mutta sitten taas toisaalta niin kuin niin, Ukraina myös tietää ja ylipäätään on ollut selvää, että tämä on, on sellainen asia Venäjällä, jota, jota sitten viimeisen saakka pyritään välttelemään. Se ensimmäinen, mikä me nähtiin, niin oli tämä tunnettu osittainen, joka on niin tietyllä tavalla edelleen käynnissä. Ja, ja se, se teki oikeastaan tässä sodan niin kuin yhteiskunnan, yhteiskunnassa niin sotaan suhtautumisessa niin sen merkittävän käänteen. Eli, eli kyllä semmoinen niin pinnan alla oleva tyytymättömyys ja toivomus sen sodan loppumisesta on, on tullut selkeästi esille. Ja mä luulen, että tässä mielessä niin kuin mä itse näkisin, että tämä Kurskin tilanne ei yksistään kyllä liikekanalle panon johda. Eli kyllä me Putin laskee sen varalle, että hän, hän pyrkii tekemään läpimurron siellä Itä-Ukrainassa ja se pakottaa sitten, Ukraina semmoisen tilanteeseen, jossa se joutuu vetäytymään sitten Kurskin alueelta. Aivan. Tietysti tuota, Putin on puhunut kovasti ydinsä, ydinaseista ja siitä, että on niin punaisista linjoista, että, että niin kuin kun Venäjän alueelle hyökätään, niin se sitten saattaa merkitä jotain erittäin drastista. Mutta nyt, kun Venäjän alueelle on hyökätty, niin Putin on ollut aika lailla hiljaa. Niin mistä tämä johtuu? No ehkä juuri siitä, mikä mistä on ollut merkkejä jo aiemmin. Eli, eli kyllähän tämä, tämä Venäjän ydinaseiden olemassaolo ja, ja sen käyttö nyt Putinin politiikassa, joka on voi sanoa tämmöistä hyvin perinteistä vallotussotaa, niin, niin se on osoittanut sen, että, että se ydinaseiden niin kuin tosiasiallinen... Niin kuin, rooli jos niitä nyt aiottaisiin käyttää, niin kun sitä mietitään vähänkin pidemmälle, niin, niin huomataan, että, että se on aika käyttökelvoton ase. Luulen, että Venäjällä on, on tätä mahdollisuutta pohdittu. Eli siis... se yleensä puhe on, pelkkää retoriikkaa, se on pelkkää retoriikkaa. Se on pelkkää retoriikkaa ja, ja tässä mielessä nyt tämä Kurskin tilanne viimeistään on niinku osoittanut sen, että et sillä on mennyt aika lailla pohja pois. Ja se on myös sitten joutunut, tai Venäjä on ehkä siinäkin puolessa joutunut... Ää, hi, pistämään tavallaan enemmän sordinoa sille, koska se, se ikään kuin inflatoi itse itsensä ja tässä Kurskin tapaus on nyt mun mielestä niinku kaikkien Tähän sama on nähty jo silloin aikaisemmin. Vastaava puhe oli, kun puhuttiin siitä, jos mikäli Länsi antaa näitä ja näitä aseita tai mikäli Krimille isketään ja kaikissa näissä tapauksissa on nähty se, että, että mitään ei kuitenkaan tapahdu. Mm. Pelkkää puhetta ja pelkkää pelottavaa. Pelkkää puhetta, pelkkää pelottelua, joskin totta kai, niin meidän täytyy jotenkin muistaa, että tässä on niinku sit se iso ehkä jopa tämmöinen niinku filosofisempi kysymys on se, että niin kauan kuin maailmassa on ydinaseita, niin totta kai niiden riski on olemassa ja tähän epävarmuuteen ja, ja semmoisen tietynlaisen niinku hullun miehen logiikkaan Putinhan pyrkii toimimaan, että me emme voi tietää, nyt jos viimeksi Lavrov meitti, että Länsi leikkii tulella, mutta näiden ongelma nyt on se niinku ehkä just strategisen viestinnän näkökulmasta, että et Venäjä on puhunut näistä niin kauan mm. ilman mitään niinku seuraamuksia, eli, eli tässä mielessä se on, on, on pohjapurannut pois. Niinku poika, joka huutaa sutta. Kyllä, juuri näin. Juuri toisensa jälkeen ja niin, kyllä, kyllä, sitä sutta ei sitten koskaan tulekaan. Kuinka pitkäjänteistä Venäjän politiikka ylipäätänsä on ollut nyt, kun katsoo tätä sotaa Ukrainan kanssa? Niin, se on, voi sanoa, että on, siinä on suuri paradoksi, että ei koske pelkästään tätä sotaa, vaan Venäjän politiikkaa pitkältä aikaväliltä oikeastaan koko Putinin ajalta, eli, eli siis semmoinen tietynlainen niin kuin, toimintatapa tai, tai Malli, jolla, jolla toimitaan, niin, niin se, on, se on äärimmäisen lyhytnäköistä, mutta samanaikaisesti hallinto on osoittanut niin kuin sietokykynsä sille, että se kykenee sitten tämmöisillä voi sanoa ad hoc ja, ja osittain improvisoidulla ratka, ratkaisuilla korjaamaan omat aiheuttamansa ongelmansa. Ja tässä sodassa me nähdään nyt hyvin se, että, että mitä seuraamuksia tällä hyökkäyksellä oli, joka niin laskelmat ja odotukset oli aivan niin realistisia tai epärealistisia. Ukraina ei ole sellainen valtio, mikä se Putinin maailmankuvassa on. Mutta siitä huolimatta ne taas odotukset Venäjän romahduksesta ja tästä näistä katastrofaalista seurauksista, niin Venäjä on onnistunut ne tavallaan kumoamaan. Mm -hmm. Eli se on, siis, se on lyhytnäköistä, mutta toisaalta tämmöisestä kaikesta kömpelyydestään ja, ja lyhytnäköisyydestään huolimatta, niin, niin Venäjä nyt toistaiseksi pystynyt niin kuin tietyllä tavalla pysymään jaloilla. Mm. Mutta sä oot sanonut tosiaan, että, että Ukraina pyrkii käyttämään tätä kurskia jotenkin pelimerkkinä rauhanneuvotteluissa, niin millä tavalla? No, varmaan juuri sillä tavalla, että tämä tilanne muodostuu, äh, tästä tulee tämmöinen tietynlainen uudenlainen tasapainotilanne tai patti-tilanne sodan käynnissä. Eli, eli oletetaan nyt näin, että et Putin ei nimenomaan sisäpoliittisista syistä halua lähteä mihinkään liikekannalle panon. Myös siinä tapauksessa se ei anna mitään nopeaa ratkaisua, koska, koska siinä on omat, omat haasteensa sitten niin kuin joukkojen saattamisesta rintamille, heidän kouluttaminen ja kaikki muu. Ja, ja sitten joudutaan tilanteeseen, jossa, jossa vaikka tämä Donetskin tilanne on Ukrainan kannalta kriittinen, niin siellä ei kuitenkaan tapahdu sitä läpimurtoa. Vastaavasti Venäjällä ei ole resursseja ajaa ukrainalaisia sieltä Kurskin alueelta pois. Eli silloin me ollaan tällaisessa pattitilanteessa, mikä on jo nyt muotoutunut. Ja, ja jos tästä asetelmasta ajaudutaan neuvotteluun, niin on aivan selvää, että, että kyllä tämä Kurskin alue tulee jollain tavalla olemaan pelimerkki. Mutta semmoiset odotukset, että, että Ukraina voisi käyttää sitä niinku vaihtomerkkinä siitä, että te poistutte kaikilta niin kuin valtaamilta ne alueilta, Krim mukaan luettuna tai, tai edes nämä, nämä, Donetskin vallatut alueet tai Etelä-Ukrainan vallatut alueet, niin siihen en oikein usko, mutta kyllä sillä roolinsa tulee ole. Mm. Onko, onko, missä vaiheessa nuo rauhanneuvottelut voisi tulla ajankohtaisiksi? Onko ne missään, mi, millään tavalla ajankohtaisia nyt tässä lähitulevaisuudessa? No voi ne olla. Äh, Tietenkin se, mitä rauhanneuvottelut tai, tai ehkä pikemminkin pysyvämmän tulitauon neuvottelut, se on ehkä se realistisempi. Rauhanneuvottelu voi olla semmoinen, siinä voi odottaa samanlainen, samanlainen tulevaisuus, mitä me nähdään vaikka Korean Niemimaalla, jossa, jossa edelleenkään ei ole rauhoa. Varsinaisesti mm. on teknisesti edelleen sodassa, mutta, mutta siis tulee tämmöinen pysyvä jäätynyt jäätynyt tilanne, johon, johon sitten jähmehdytään. Eli, eli täl, tällaisen niin todennäköisyys kyllä kasvaa ja mä sanon, että siinä niin ehkä se suurin niin odottava tai, tai tällainen virstan on nyt sitten Yhdysvaltain presidentin ensi marraskuussa. Eli, eli kyllä siellä niin molemmat osapuolet erilaisin odotuksin niin odottaa sitä. Eli, eli Putinilla on tietenkin harrastoive Trumpin, Trumpin valinnasta ja, ja Ukrainalla on sitten taas Harrisin valinnasta, joka niin odotukset siinä, että, että sitten tämä kääntäisi sellaisen, sellaiseksi sen tilanteeseen, että jonkinlaiseen ratkaisuun pitää päästä. Ja totta kai sit se vaikuttaa aika lailla se, että minkälaisen roolin Yhdysvallat esimerkiksi tässä Ukrainan auttamisessa ottaa, koska sotilaallisesti se on nyt kuitenkin siinä kaikkein tärkein niin Ukraina tukia. Mm, niin no, mi miten se tavallaan vaikuttaa tähän tilanteeseen, että olipa siellä sitten Trump tai Harris? No sanotaanko tietenkin, että Trumpiin liittyy tietenkin se suuri kysymysmerkki. Me ei tiedetä ne pelot, jotka, jotka, silloin Trumpin valintaan liittyy, niin nehän eivät realisoituneet sellaisena. Ja, ja sitten taas vasta Venäjän näkökulmasta se uskomaton toiveajattelu ja, ja voi sanoa jopa tämmöinen fantasiointi siitä, että nyt kun Trump valitaan, valittiin, tai silloin 2016, kun hänet valittiin, niin kaikki muuttuu ja, ja sitä oli suuri pettymys, kun näin ei tapahtunutkaan. eli, mutta eli Tietty epävarmuus tässä suhteessa jatkuu ja sitten Harrisin valinnassa voidaan taas olettaa, että, että tuo tämmöinen niin kuin jo Bidenin esille tuoma politiikka tai sitoutuminen Ukrainan auttamiseen, niin se jatkuu ja se on tietenkin mitä, mitä Venäjä erittäin paljon pelkää. Eli kyllä, kyllä tässä niin kuin jossain, jollain tasolla jonkunlainen muutos on tultava tähän sodan intensiteettiin. En usko, että, että tällaisella intensiteetillä sitä pystytään nyt kovin monta vuotta käymään. Ja se on tietenkin Ukrainalle hyvin kriittinen kysymys, mutta, mutta, katsotaan nyt, se on semmoinen sit tilanne, voi avautua yllättäenkin nopeasti, koska, koska me ei tarkkaan tiedetä, mitä tuolla kulisseissa tapahtuu. Mm. Niin missä vaiheessa tuo sota alkaa uhata poliittisesti jo, jo ja, ja, hänen asemaansa? Öö, no sitä on vaikea, vaikea, sanoa. Siinä varmaan on nimenomaan se, että, että onnistuuko hän säätelemään sen sodan liekkiä oikealla tavalla. Eli, eli tuohon edelliseen viitoin, että jos tämä intensiteetti pysyy tällaisena, niin kyllä, kyllä siinä niin kuin tiettyjä merkkejä on jo nyt. Se näkyy ennen kaikkea siellä niin kuin sotatalouden puolella, eli, eli tämmöiset tietytlaiset isommat talouden haasteet alkaa käydä sellaisiksi, että, että, että niihin, niihin sisältyy suuria riskejä. Siis tämä, mikä keinotekoisesti aikaansa on talouden ylikuumeneminen ja siitä liittyvät niin kuin sitten isot ongelmat. Ja, ja, ja sitten kyllä, kyllä tämä niin kuin tietynlainen pinnan alla oleva mahdollinen yhteiskunnallinen levottomuus, vaikka siitä nyt ei sinänsä ole merkkejä, niin kun katsoo Venäjän toimia sisäpoliittisesti, niin kyllä siellä niin kuin suuri hermostuneisuus on siitä, mm -hmm. että, että tietyllä tavalla tämä tyytymättömyys sitten pintautuu. Mutta sitten taas toisaalta pitää muistaa se, että tämä sota on edelleen keskeinen keino, jolla sitä tavallaan jäädytetään, eli voidaan vedota, että koska olemme sodassa. Ja tämä sota toisaalta myös hyödyttää niin valtavan paljon tiettyjä, teollisuuden aloja, tiettyjä, aika isoa osaa yhteiskunnasta, joiden palkat on noussut ja kaikki muu, kuinka kestävällä pohjalla tämä on, että et, se on mm. hyvä kysymysmerkki. Sanoit, että ihmiset ovat turhautuneita, mutta eipä sitten niinku kauheasti mitään tee. Et miksi siellä Venäjällä ei ole kauheasti vastavoimia Putinille? No... Tämä on nyt se suuri kysymys, että miksi näin on ja miksi näin on päässyt tapahtumaan. Siihen ei niin kuin varmaan suoraa vastausta ole. Se on, se on pitkän niin kuin historiallisen prosessin seurausta. Ehkä nyt lähihistoriasta, lähi, lähi jos nyt niin kuin tuoreemman ottaa, niin kyllä ne edelleen varmaan ne 90-luvun pettymykset ja kokemukset siellä vaikuttaa. Eli, eli tämä on iso kollektiivinen vetäytyminen politiikasta. Ja se sitten mahdollisti sen, että, että tämmöinen niin sanottu ää, politiikka jää tietyn kapean kapean joukon ikään kuin toiminnaksi ja jossa valta sitten kaapataan ja siinä tilanteessa sitten esimerkiksi – tämmöinen pyrkimys vaikka nyt demokraattisesti vaikuttaa asioihin, niin on hyvin heikkoa. Että tässä mielessä niin, niin, oletan, että jos joku muutos tapahtuu, niin kyse edelleen on sieltä niin kuin eliitin keskuudessa tapahtuva tyytymättömyys, joka sitten mahdollisesti yhdistyy sitten jonkunlaiseen kansalaistyytymättömyyteen. Mm. Suomessa on pelätty sitä mahdollisuutta ja valmistauduttu siihen mahdollisuuteen, että Venäjä voisi haluta kokeilla Naton viidettä artiklaa ja miehittää osia Pohjois-Norjasta ja Suomen Lapista. Niin kuinka todennäköisenä sinä pidät tämmöistä? No erittäin epätodennäköisenä ö, siinä mielessä, että siinä, on, siinä on kaksi tekijää. Tietenkin, jos nyt tämän sodan aikana me nähty siitä, että kuinka paljon Ukra Ukraina jo kykenee, tosin juuri lännen avustamana, mutta siitä huolimatta niin kun tämä, on, tämä on faktisesti sota Venäjän ja Ukrainan välillä ja, ja kaikista asettamista resursseista ja siitä tilanteen hallissa, hallinnassa pitämisestä huolimatta mitä, mitä Venäjä tähän panostaa, niin se ei ole saavuttanut toivottuaan tulosta. Jos tämä nyt ajatellaan, että se olisi sitten niin kuin näillä eväin ikään kuin halukas aloittamaan jotain massiivista sotaa niin kuin Natoa vastaan, niin se tuntuu erittäin epätodennäköiseltä. Tämä edellyttäisi sitten jotain täydellistä niin kuin niin kuin sanoin, ideologista muutosta Venäjän hallinnosta, eli, eli siitä tulisi siis jonkun tyyppinen vaikka fasistinen, jossa se olisi valmis ikään kuin uhraamaan itsensä jonkun tämmöisen mielipuolisen niin kuin tavoitteen toteuttamisesta, ja siitä ei kyllä nyt ole onneksi hmm. merkkejä. Eli, eli kyllä tämä niin kuin oman asemansa säilyttäminen ja sitä kautta hengissä pysyminen niin on aika korkea prioriteetti edelleen niin kuin Putinin hallinnossa. Hmm. Mitä mieltä sä oot ylipäätänsä niin Ven Euroopan Venäjä-strategiasta? Onko se ollut riittävän... Ö yhdenmukainen, onko se ollut riittävän, riittävän jämpti? No, on totta, no, Parempaan suuntaan ollaan mentyjä ja, ja totta kai siinä keskeisin prioriteetti on ollut tämä niinku Ukrainan auttaminen. Niin jos sitä katsotaan taaksepäin, niin koko ajan on menty, menty mm -hmm. parempaan suuntaan, mutta sitten kriittisenä huomiona voi sanoa sen, että et kuinka paljon niinku, ukrainalaisten henkiä tai tätä tilannetta oltaisiin Ukrainan kannalta niinku, paremmaksi saatu, jos oltaisiin toimittu jämäkämmin. Et tässä on niinku, tietyllä tavalla semmoisen niinku, ehkä perustelunkin jälkiviisastelun paikka. Niin Kollegasi Äl esimerkiksi Tyyne Karjalainen. Karjalainen tutkija Upista niin on todennut, että lännen as aseapu on koko sodan alla ajan ollut niin kuin, liian varovaista ja tämmöistä ripottelevaa, hm. että se ei riitä Ukrainan voittoon. Niin oletko, onko se no no kyllä, ky, arvon? kyllähän tämä on siis se, että et, sitten tulevaisuus tai no, historiasta sitten tulevaisuuden historiasta tulee kertomaan, että mikä, mikä, narratiivi tässä voittaa. Tietenkin jos katsotaan sitä siihen, että kuinka, niin kun, kuinka selkeästi oltaisiin voitu välttää tämä tilanne on silloin 2014, tehtyjä ratkaisuja valossa, jolloin se olisi siis aivan käsittämättömän saamatonta. Ja sitten tämän hyökkäyksen jälkeen, niin, niin tämä koko Euroopan yhtenäisyys yllätti Putinin. Eli, eli koko tämä operaatio niin Putinin näkökulmastahan aika lailla perustui siihen, että Eurooppa on täysin hajanainen ja kykenemätön, ja, ja tämä tuli suurena shokkina. Mutta yhdyn tässä kollegan näkemykseen siinä, että totta kai se olisi voinut olla paljon määrätietoisempaa ja jämtimpää. Eli tässä on tietyllä tavalla se traaginen niin kuin ristiriita, että kun se tilanne muuttuu riittävän kriittiseksi tai traagiseksi, Ukrainan kannalta, niin silloin yleensä niin kuin on, on nähty se, että se avaa portit jollekin sellaiselle keskustelulle, mitä ollaan veivottu, että nyt, voi, nyt on pakko antaa. Mm -hmm. Ja mä luulen, että siinä on, siinä on edelleen mahdollisuus tähän. Eli, eli ennakoivasti tätä ei voida tehdä, vaan sitten kun tietynlainen poliittinen pakko tulee eteen. Mm -hmm. Mutta, mutta no, ehkä jos jatkan tästä niin kuin sitten, niin kuin pidemmästä niin Venäjä-strategiasta, niin kyllähän tässä pitäisi pystyä ajattelemaan sitten ehkä vähän pidemmälle myös siinä suhteessa, että mitkä on ne keinot, joilla tätä tämmöinen niin kuin Venäjän tuottama turvallisuusongelma niin kuin ratkaistaan, ja, ja se yhtäältäkin kytkeytyy siihen, että Ukrainan politiikassa pitäisi olla määrätietoisempia, mutta sitten myös tietyllä tavalla semmoinen selkeä niin Venäjä-strategia, että se ei ole ehkä kauhean kaukonäköistä, jos ajatellaan vaan se, että rakennetaan ikään kuin muuri tuohon, ja, ja sitten kuvitellaan, että se, se vain tällä tavalla toimii, vaan, vaan pyrkiä aidomminkin pohtimaan niitä keinoja, millä, millä esimerkiksi tästä nykyisestä Putinin, Putinin regiimistä päästään eroon. Minkälaisia keinoja voisi olla sitten? No totta kai se on viime kädessä niin kuin venäläisten käytettävissä, mutta kyllähän tämä totta kai kytkeytyy esimerkiksi pakotepolitiikkaan – ja tietynlaisiin toimiin, jos aidommin pohditaan sitä, että mitkä toimii, mitkä toimii huonommin, mitkä toimii paremmin. Ja käydään niin kuin perin, hyvinkin laajaa keskustelua siitä, että miten tässä tilanteessa ikään kuin mm -hmm. toimitaan – sitä silmällä pitää ennen kaikkea, että, että se on niin kuin historia näyttänyt, että kun, kun Venäjällä sitten jotain todella alkaa tapahtua, niin kuin on hyvin todennäköistä, että jossain vaiheessa alkaa tapahtua jotain, niin se prosessi on hyvin nopea ja yllätyksellinen. Mm. Ja, ja jos, ei, jos ei tähän olla ikään kuin silloin valmistauduttu, niin, niin sitten on vaarana tietenkin, että me toteutetaan tai toistetaan ne on, ö, virheet, mitä on aiemminkin to toistettu, eli, eli saattaa syntyä joku suuri momentum esimerkiksi Venäjän suuntaan vaikuttamiseen tai toimiin. Tämä kuulostaa nyt täysin fantastiselta tässä tilanteessa, mutta ehkä se kannattaa katsoa se, että kun, kun se äh, voikin yhtäkkiä viiden vuoden päästä olla tällainen tilanne esimerkiksi, niin, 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 jos ei tähän olla ollenkaan valmistauduttu tai ei olla ollenkaan mietitty, mikä tällainen näkemys nyt Venäjän suhteen on, koska tämä on, on tällä hetkellä siinä mielessä on vähän pessimistinen, että Euroopassa tämä tuntuu olevan aika levällä. Meillä on hyvin erilaisia odotuksia Venäjästä. Osa on tämmöistä täysin demonisoivaa. Toisaalta siellä on edelleen hyvin paljon tämmöistä aika katteetonta ehkä niin kuin, että Venäjä muuttuu heti demokratiaksi, kun Putinista päästään. Mm. Tai sitten tämmöistä niin kuin täysin fantasioivaa puhetta niin kuin Venäjän hajoamisesta, jolle ei oikeastaan löydy mitään niin empiirisiä perusteita. Niin, no Putin jossain vaiheessa kuitenkin siitä lähtee, niin mitä sitten hänen jälkeensä, että mikä se on se todennäköisin vaihtoehto, että onko siellä niin toinen samanlainen tai vielä pahempi mahdollisesti vai? Mitkä? Niin, no, tämä pahempi vaihtoehto on just ehkä tämmöinen, se menee, menee mitä tietyllä tavalla Putin itse haluaa ylläpitää ja Venäjällä ylläpidetään. Sen takia me voi luopua koska jokainen vaihtoehto on huonompi ja se on ihan täyttä puppua. Siis se riski on otettava ja ei ole mitään perusteita olettaa, että miksi se olisi huonompi. Jos katsotaan, niin jos nyt jälleen kerran otetaan Venäjän historiaa, niin voi sanoa, että joka ikisen tämmöisen pitkän autoritäärisen hallinnon jälkeen on tullut jonkinlainen suojassa ja käänne ja pyrkimys niin kuin esimerkiksi parempiin länsisuhteisiin. Se on hyvin todennäköistä, että näin tulee tapahtua myös Putinin jälkeen, mutta se suuri riski liittyy siitä, että tämä ei tule niin kuin, juurtumaan kovin pitkäksi aikaa, vaan sitten palataan taas jonkinlaiseen Putinin. Ja tätä mä tarkoitan mm. tässä niin kuin, sellaisena niin kuin, asiana, jota olisi ehkä syytä pohtia, pohtia niin kuin, pitempään. Niin sä oot kutsunut Putinia heikoksi vahvaksi johtajaksi, niin mitä se tarkoittaa? No sitä, että hänen vahvuus perustuu sen muun yhteiskunnan ja elitin heikkouteen, eli, juuri siihen vastavoimien puutteeseen. Ja tämä teke, tietenkin tekee juuri sitä, että, että kun se Putinin aika loppuu, niin, niin silloin meillä on niin ne, ne, vaihtoehdot ja, ja se, sen ikään kuin tilanteen leviäminen. Ja, ja arvaamattomuus on, on, erittäin korostunutta, koska, koska ei ole mitään toisin kuin vaikka jossa neuvostoaikana, jossa oli kuitenkin tietty tämmöinen ideologinen jatkuvuus, joka määritti sitä, että, että Tällä, tällä linjalla jatkutaan, niin, tai jatketaan, niin, niin nyt me ei olla sellaisessa tilanteessa, vaan meillä on tämmöinen yksi personalistinen diktatuuri, jonka, jonka oma, ma, omat maailmanselitykset on aika lailla se, joka määrittää Venäjän toimia ja sitten muu eliitti toimii aika lailla sitä miellyttääkseen. Sitten kun tällaista referenssiä tai, tai kuningasta ei siellä enää ole, niin, niin äh, suunnat ja, ja suunnan haku ja etsintä voi olla, olla hyvinkin niin kuin kirjavaa ja, ja joka tapauksessa repivä valtataisteluseura ja, ja siinä on sitten niin kuin varmaan lännelläkin tavalla tai toisella jonkunlainen rooli. Justi Lassila, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos. Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka!